Moi ihmiset ja tervetuloa nyt tähän mun videoon. Eli mä osallistuin Mino-chanin kisaan. Ja tässä tää kuva on, siis siinä piti piirtää Dean ja Mino, joku mikä jotenkin söpösti tai kesällä. Niin mä nyt piirsin tän kuvan näin. Mä en itse hirveästi ainakaan koneella per ihmistä, kun paperilla on jonkun verran per ihmisiä. Älkää välittekö tosta. Joo, kaikki ovat minun omistuksessani. Paitsi ne hahmot on tietysti omistajansa, eivät minun. Joo, ehkä mä tätä on nähty tarpeeksi jo. Niin, ja sitten mä osallistuin tohon Piippiin kisaan kanssa, missä piirtää Haksea Alice se pösti. Jotenkin niin, oottakaas. Mulla on kumimurusijat mun pöydällä, apua. Mutta joo, tässä nyt mä piirsin Haksen ja Alicen tässä näin. Eli ne on lumisateita, ei tähtiä. No en myöskään niitä näyttääkään, mutta kuitenkin. Niin, eli mä piirsin näistä tässä vielä tälleen söpösti. Jee. Ja siis noin värivalat ei mulla, tässä on mennyt ihan oikein, kun mä katsoin aluksi toi Haksas, niinku, että se olisi harmaa, mutta se on ruskea. Anteeksi. Ja muitakin kaikki virheitä mulla varmaan olla. Mä oon ihan kamala. No ei sentään, mutta siis tässä näin nyt. Mä kyllä teen näitä videoita lisää myöhemmin. Kiitos kaikille katsojille ja toivottavasti te Mino ja Piippi näitte nämä videot. Ja tähän loppuu.